Elikkä tässä on mun maailman ensimmäinen videopostaus. En tiedä miten tää menee, tää voi mennä tosi huonosti. Mutta oikeesti on tosi hankalaa istua huoneessa yksin kaikessa hiljaisuudessa ja puhua tuolla kameralle. Varsinkin kun mä näen mun oman naaman tosta koko ajan, joten tää on niinku ihan... No joo, mun kaverit varmaan nauraa mun siellä toisella puolella, että kiitos vaan. Mutta jos mä oon kattonut jotain videopostauksia, niin eniten mua ehkä häiritsee niissä se, että ne ihmiset ei aina ole ihan oma itsensä siinä kamera edessä. Et minkä takia niitä pitää editoida niin paljon ja minkä takia pitää haroa tukkaa ja minkä takia periaatteessa pitää jännittää sitä, koska sehän olet vaan sinä ja ei sun pitäisi yrittää olla mitään muuta. Joten sen takia mullakin on panta päässä, että mä sorru siihen hiusten haroamiseen. Ja terveisesti Jennille, että saat tämän pannan kyllä kotiin sitten pian. Mutta tänään menin katsomaan aamulla koiraa kotiin, pientä poikaa nimeltä Rambo. Ja se on oikeesti ihan uskomatonta, että miten semmonen pieni karvanoppa voi oikeesti niinku tuoda niin paljon iloa. Periaatteessa oikeesti, jos vaikka se olisi niin väsynyt, mä oon joka aamu niin väsynyt, koska mä en oo yhtään aamuihminen, en yhtään. Ja mä oikeesti vihaan herätä tuolta sängyn pohjalta kello 9, vaikka sekin on osalle myöhään, mutta mulla se on tosi aikaisin. Niin, mutta sitten kun pääsee sinne kotiin ja näkee sen pienen karvasen kaverin, niin kyllä se sitten on kaiken sen nousemisen arvosta. Et ne, jolle ei ole koiraa, niin voisin kyllä sanoa, että se on jotain sellaista ystävyyttä, mitä ihminen ei välttämättä ikinä pysty toiselle ihmiselle tuottamaan sellaista niin, mikä sana, pyyteetöntä ystävyyttä. Tai jotain sinne päin. No joo. Sitten sen jälkeen hain Sannen töistä. Oltiin sovittu niin ja oltiin sovittu, että Frans menee nyt illalla meni opiskelijapileisiin niin, että en sitten ole täällä yksin, niin pidettiin semmonen herkkupäivä. Haettiin kaupasta vähän herkkuja, jäätelöä, kaikkea hyvää ja katsottiin pari leffaa. Katsottiin toi Intouchables, onko se semmonen, Koskemattomat. Se oli tosi hyvä. Mä oon itse asiassa nähnyt se aiemminkin, että ehkä Sanne oli enemmän innoissaan siitä, mutta kyllä oli tosi hyvä ja koskettava ja suosittelen sitä. Ja sitten sen jälkeen mä pakotin Sannen katsomaan Marley and Me, joka on ehkä maailman paras elokuva. Ja niin vaikka siinä onkin tosi surullinen loppu, niin se on tosi aito tarina koirasta ja ihmisistä. Tästä tuli tähän koira juttu. Ei ollut tarkoitus siis, mutta se on tosi hyvä elokuva. Ja voin sanoa, että itkin silmät tuohon lattialle ja Sanne myös, että kaikki meikitkin on lähtenyt. Mutta mä muuten maiskutan ihan kauheasti. No joo. Täytyy päästä siitä eroon. Sitten Sanne lähti äsken. Nyt mä varmaan katon vähän noita koulujuttuja, koska syksyn yhteishaku alkaa siis maanantaina. Maanantaina. Täytyy vähän katsoa, että minne kouluihin hakis nyt syksyllä. Ja sitten siitä miettiä, että jos ei sitten pääse, niin sitten keväällä uusi yritys. Mut mä oon tosi pahoillani, jos tämä video on nyt aivan kamala, koska annetaan se anteeksi mulle toivottavasti. Tää on mun ensimmäinen video ikinä. Mä en nyt oikein tiedä, mitä tässä pitäisi olla. Mutta toivottavasti saitte jonkunnäköisen kuvan siitä, millainen minä olen. Ja tämä huone tässä takana. Heippa!